No niin, oikein aurinkoista lauantaita ja tervetuloa ottelun jälkeiseen mediatilaisuuteen. Tervetuloa arvoisat median edustajat, tervetuloa Mikko Manner, Kärppien päävalmentaja ja kommentin pelistä. Mikko, ole hyvä. No, uskomattoman hienon taistelun jälkeen niin onnistuttiin voittaa. Että haastava alku ja sen jälkeen HPK oli karata 2-0 ja kun ei karannut, niin me saatiin tärkeä alivoimamaali. Eli koko ajan, koko päivän oli niin kuin hyvä fiilis ja usko omaan tekemiseen. Tuntui, että se on niin kuin palannut ja semmoinen stressi, turha häviämisen pelko oli niin kuin poissa. Mutta totta kai se vaan tuolla kentällä niitä kuuluisia onnistumisia, ettei se mene pelkäksi puheeksi. Sitten me saatiin virtaa siitä ja sitten se oli taistelua. Ja tällä kertaa oltiin vähän onnekkaita, että onnistuttiin voittaa. Mutta huikeeta, päästään vielä kerran tänne ja molemmat kaupungit saa kokea vielä ainakin kerran finaalikunnan. Niin ei mitään, hieno voitto. Kiitos. Kiitoksia Mikko. Kysykää, olkaa hyvä. Hämeen Sanomat, ole hyvä. Joo, otetaan ainakin aika isosti kentällisiä uusista tähän otteluun edellisen ottelun jälkeen. Niin kerro vähän tuosta prosessista, mitä te ajattelitte niin kuin uudestaan tähän otteluun lähdettäessä. Kuitenkin aika erinäköinen Kärpä tuli myös kentällä tänään. Niin, mähän olen koko ajan sekoittanut noita ketjuja. Että ei ole vielä löytynyt semmoista harmoniaa omalla coach-uralla, että pystyisi menemään playoffit samalla. Viime vuonna oli ihan sama juttu. Että tuotiin kaksi tuoretta miestä ja koettiin, että noilla voisi Heponiemi ja Leskinen pelasi Oulussa jo hyvin yhdessä, niin ajateltiin, että kupari siihen niiden kanssa. Ja sitten toi Lindstedt on ollut hyvässä vireessä, niin ajateltiin, että se menee siihen lasuun, kun Koplitsekillä liikkuu hyvin jalka, niin siihen. Ja sitten haluttiin tuoda toi Sailio, Humaloja ja Karvinen, koska ne on alkukaudesta paljon erinomaisesti ja nythän ne pelasivat. Mä oon tosi ylpeä niin kuin Miskasta varsinkin, että vastaavat playoffit on ollut ja vaikea tulla katsomusta. Ja sitten tietysti Osalan maali, niin tuntui, että siitäkin niin kuin vapautui paljon energiaa. Että tällä kertaa tuntuu, että ne toimii, mutta katsotaan mitä maanantaina tehdään. Ja sitten tervetuloa HPK:n päävalmentaja Antti Pennanen ja kommentit pelistä, ole hyvä. No joo, kiitos. Tietenkin tappio harmittaa ehdottomasti, mutta muuten niin aika huikea kiekkotapahtuma täällä Hämeenlinnassa ja varmasti oli jokaiselle jotakin pelistä, niin vähän semmoinen momentumien pelihän tämä oli. Et siinä johdettiin 1-0 ja saatiin muutama huippupaikka tehdä 2-0 ja tokan alkuun päästiin taas maalinjohtoon ja siinäkin oli sitten meillä muutama hetki tehdä se kolmas maali ja mennä kahden maalin johtoon, mutta ei tehty niistä ja sitten se kääntyi toiseen suuntaan ja sitten vähän vastustajan maalien jälkeen niin alivoima oli vähän raskas ja sitten pitkään videolta katsottua maalia, niin ne oli vähän semmoisia, jotka vähän henkisesti meitä siinä kohtaa vähän haittasi, mutta ja se näkyi vähän kiekollisessa pelissä, mutta oli hinta pikkasen halpa omiin, mutta niin kuin mä sanoin, niin ne momentumit siellä pelin sisällä oli tänään niitä, joita ei pystytty kääntämään meille ja paikat oli kyllä tehdä niistä muutama maali, mutta ei tehty. Mutta kova taistelu ja erittäin hyvää joukkuetta vastaan ja Kärpät ansaitusti tänään voittoon. Ei muuta, kiitos. Kiitos Antti. Kysykää, olkaa hyvä. Siellä Yle. Mikä oli siinä valmentajan haaston taustalla siinä 2-2 maalissa, kun se oli kertaalleen tarkistettu? Joo, nehän ei saa katsoa maalivälin häirintää. Se on sääli, että mun mielestä saisi katsoa kaikki. Että se on mun mielestä tyhmää, että me uudestaan laitetaan sinne katsoa. Mutta maalivälin häirintää me siellä katsottiin. Ja siinä on osuma meidän maalivahti ennen sitä maalia. Ja näillä nykytulkinnoilla, niin mieluummin mä sitten tuommoisen haastan, kun jätän haastamatta. Niin ei ainakaan jos sinulta voi. Mutta pikku osuma siinä on. Ei muuta.